Hei, kiva, että tulit tänään. Puhuimme aikaisemmin siitä, mitä tapahtuu kehossa, kun sinä koet stressiä. Yksi asia, joka tapahtuu, on se, että sydämesi nopeutuu. Siis me opimme tavan hengitä, joka auttaa sydäntä hidastumaan. Mutta toinen asia, joka tapahtuu, on se, että lihakset jännittyvät. Siis tänään harjoitelemme yhtä tapaa rentoutua lihaksia. Tämän harjoituksen nimi on progressiivinen rentoutus. Ja tämä on hyvin yksinkertainen harjoitus. Keskitymme yhteen lihasryhmään kerrallaan ja jännitämme yhtä ryhmää lihaksia, puurista niin voimakkaasti kuin pystymme vahingoittamatta itseämme. Purista, purista, purista ja sitten kun hengitämme ulos, rentoudumme, vapautamme, annamme kaiken tämän jännityksen mennä. Ja sitten teemme saman seuraavan lihasryhmän kanssa. Aloitetaan! Aloitamme ylhäältä päästä ja kasvoista ja siirrymme vartaloa alaspäin varpaisiin. Ensimmäiseksi huomaa sinun kasvojesi lihakset. Älä koske kasvojasi. Mutta huomaa sinun otsasi, sinun leukasi ja huomaa nenän, poskien ja huulten lihakset. Kasvoissamme on paljon lihaksia. Ehkä sinä voit huomata pienen jännityksen ennen kuin aloitamme. Nyt jännitä ja purista näitä lihaksia kerralla. Tämä näyttää erittäin typerältä, mutta kukaan ei katso. Nyt purista, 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 purista ja hengitä sisään ja hengitä ulos ja rentoudu täysin. Vapauta kaikki jännitteet ja huomaa, miltä kasvosi tuntuvat nyt. Nyt teemme saman asian niskan lihaksilla. Huomaa, miltä niskasi tuntuu nyt ennen kuin aloitamme. Huomaa myös kurkku, niskan siivut ja takaosa. Ja kun olet valmis, jäänitä ja purista kaikkia niitä lihaksia kaulassa. Purista ja pidä kiinni ja hengitä ulos ja rentoudu täysin. Keskitytään nyt hartioihin. Huomaa, miltä hartioissa tuntuu nyt ennen kuin aloitamme. Ja kun olet valmis, jäänitä ja purista hartioita, purista, purista, pidä kiinni ja hengitä sisään, hengitä ulos ja vapauta kaikki. Ja nyt keskitymme keskivartaloon. Tämä on iso alue, joka sisältää rinnan, vatsalihakset ja selän. Hengitä sisään ja ulos muutama kerran ja huomaa vain se, mitä keskivartalossasi tapahtuu. Ja sitten, kun olet valmis, jäänitä ja purista vatsalihaksia, selän lihaksia ja rinnan lihaksia ja purista, purista, purista ja hengitä sisään. Ja hengitä ulos ja vapauta kaikki. Seuraavaksi keskitymme takapuoleen.
ja lantioon. Jälleen yksi iso lihasryhmä. Ota hetki huomataksesi kaikki tuntemukset, joita sinulla on tällä hetkellä, on tällä alueella. Ja kun olet valmis, purista lihaksia todella kova. Purista ja hengitä sisään. Hengitä ulos ja vapauta. Ja nyt käsivarret. Teemme kädet sen jälkeen, joten keskity kaiken olkapäästä ranteeseen. Ja nyt. Purista. Hengitä sisään. Hengitä ulos. Ja vapauta. Ja nyt kädet. Tee nyrkki ja purista niin tiukasti kuin mahdollista. 3, 2, 1 ja vapauta. Nyt teemme väsen jalka. Kaikki yhdessä. Jos istut, voit pitää jalkasi kiinni ja purista. Ja vapauta. Ja oikea jalka, sama juttu. Ja purista. Ja vapauta. Ja nyt teemme jälkäterät. Teemme molemmat jalat kerralla. Kipristä varpat ja jännitä jälkäterän lihakset. Purista. Ja vapauta. Ja huomaa, miltä jalat tuntuvat. No niin. Siinä kaikki. Kiitos taas, että sinä osallistuit tänään. Toivon, että sinä kirjoitat kommenttiosassa, kuinka tämä harjoitus sujui sinulle. Ja nähdään pian.